sun pitäisi tästä pistää turpaa sen kaupaleensa taas. No mitä vittua, se haukku mua, vittu, se tuijotti mua, niin totta kai mä potkin sitä paskapiloja, vittu. Se oli vaan sellainen pieni koira. Niin, kuollut koira. Kumman ja muottaisit? Lada vai Ferrari Testarossa? Voi vittu, mikä kysymys. No Ferrarin tietenkin. Aika huonosti valittu. Sieltä meinaa alieni takapenkillä, se repis sun pään irti. No vittu, mikä kusettelijas! Eikaks luule, että saa helvetin hieno auto, mut sitten revitäkin pää irti, jumala! Onks sä tietää, mitä tuntuu, kun pää revitä irti? Haluatko, mitä voimaa vittämään ylipäätään irti? Kuka sä oot? Niin. Teidän pahin painajainen. Voi vitu naapu, ota noin vaatteet pois ja me siivoo vitun nörtti satanan. Hei hei hei, ne näpit vittuun satana. Jammu, sä oot 2 sekunnin päässä sun elämän nöyryttävimmästä hetkestä. Ja Kipe, se on nyt sun vuoro siivota ja tehdä ruokaa. Me vittu siihen keittiöön! Joo, joo. Ja Pekkuli, me siihen vittu naakerhoon nyt saman tien! Joo, joo, Alpo. Mulla on ongelma. Ja Jambu, voi vittu, mä oon odottanut tätä. Alpo, vesuaine on lopussa! Alpo! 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 Alpo, saatana, herään vittu! Alpo! Vittua sä vielä nukut! Sun pitäis siivota! Ennen kuin Jammu tulee kotiin, se muuten hakkaa sut taas! Vitsi, se olikin vaan unta. Mitä karate-tunteja kyselä? Mä vielä, mut kohta mä menen sen. Ja kato, sit mä pärjään vaikka Jammulle. Me kattoo pärjääks sä tuolla tiskivuorelle. Se on tuolla keittiössä huudellut sun perään. Viinaa. Hei Pekku, ei siellä oo viinaa, se on ruokakassi. Ruoka! Hii vuore! Mulla oli ihan helvetillinen nälkä. Ihan on muokasti. Alpo, viet tuon jätesäkki helvettiin. Vittu. Kai se on pakko pizza tilata. Satana, pizzas vastikka. Niin se on Kipe, morjesta. Tarttis yksi iso pepperoni, aurajuusto, ananas pizza. Tuo 3 sixpackia ja tulomatkalla niin poikkeet taas alkossa ja tuo 5 pull... Who is this? Mitä vittua? Tää on nälkä, saatana! Pizza on nopeasti tänne, vitun kuulapä. I like your voice. Mitä? Pekkuli taas menee ihan väärään paikkaan. Yes! I have a very important message for you, my girl. You are a very beautiful woman. Oh yeah, what's your name? My name is Kipe, the love machine. When you need sweet loving, baby, just call me. My name is Kristen.
Well, Krista, I have something for you. It's big and very, very hard. Alpo, tuo laturi äkkiä! Ei se oo siinä! Eti se! Yes, my dick is big like a soul brother. You make me horny. Yes, horny and wet. Really? Yeah, I wanna fuck you. I wanna fuck you too! Missä vitus on se laturi viipyy? I wanna fuck everything. Yes, yes! Kyllä koiran paskaa löytyy, mutta missä vitussa se laturi on? I want you to come right here. What's your address? Etis se laturi nopeammin! Joo, joo! What's your address? Where do you live? Yeah, come on, my address is... Älä sä niistä naisista välitä. Ei ne oo tärkeetä. Tää on tärkeetä. Ei nyt Pekkuli. Ei nyt Pekkuli. Mennyt. Se au. Morjesta, morjesta, morjesta. No morjens. Kuule huhua vähän tuota kyliltä, että teillä on puhelimen laturi hukas. Mä taisin löytää sen. Taisi mennä johto poikki. Se oli kyllä jammun laturi. Voi vitun läski! Morjens, Alpo. Rantala, mitä sä täällä oikein teet? Mä seurasin sua. Kattelin koko matkan sun keinuvaperset. Ui, ui. Mutta hei, mä kuulin, että sä oot karatekurssin tarpeessa. Mulla on sulle vinkki. Mister Jokomuna. Ai jaa. Mistäs sä tän tyypin tiedät? No, kerran oltiin tuossa Pervo-klubilla, niin sitten ja pihassa oli parikymmentä skinnaria ja mä tulin ulos sieltä ja sitten alkoi hakkaa mua ja sitten ne potki päähän ja munille. Mutta sitten tuli Mister Jokomuna ja se hakkasi ne kaikki. Ai jaa. Se kuulostaa kyllä tosi kovalta kaverilta. Se on paras. Kannattaa käydä sen juttu sillä. No joo. Onko sehän laturia? Tää sitä kolmosen mummo. Kato tarkkaan, morjens. Toiks sä sitä kolumbialaista? Oi oi. Aika hyvää kyllä. Kyllä panettaa. Ai joo, no soita Ritulle, niin siltähän saa nyt kaikki. Sinä mä en ole kyllä ikinä. No, eikö se ota suihin vai mitään? Nimeen vaikka hissin vitosen, sit ei oo kyse. Vittu viimeks kun rassattiin sitä, niin aina kusin verta 3 viikkoa. Vais mullakin olla satiaisia, vittu. Ravi välilihalle verille. Onneksi lähti sentään virtuhoidolla pois. Ei, mut hei. Mä soitan sille ämmällekkäinen kanssa, mä puhuin, niin mulla loppu akku. Oh, no viimeks soitetu. Pizzerias vastiko. Mitä? Kuka siellä on? Terve! Mitä sais olla? Pillua, saatana! Missä vitussa se M on, kenen kanssa mä viimeksi puhuin? Se Kiimonen! Anteeksi, pizzaa, kebappia. Mitä sais olla? Pillua, perkele!
Tää on punnussama juutalainen. Kenelässä alkaa luulet puhumassa? Pistä nyt se Krista Luurin tänään paskapäinen kusihoutu. Kohta myydentää. Voi, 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 vitu, vitu. No. Oli kyllä meinaa pizzanatsi huonolla tullut. Ai joo. Ja kun se olisi ollut pepperoni poikittain persi. Tai se. Tarvii kai sitten omaa käteen taas tyytyä. Hei, anna sille apinalle kunnolla kyyti. Ensimmäinen oppituntisi, Alpo. Kasvata silmät selkääsi. Tervetuloa, Alpo. Mutta miten sä tiedät? Maiti! Sensei Jokomuna tietää kaiken. Ystäväsi Rantala lähetti sinut tänne opettelemaan karatea, jotta voit puolustautua ilkeää käppäkaveriasi Jammua vastaan. Kyllä, sensei. Kaikki totta. Mutta mistä minä tiedän? Oletko tosissasi, sensei? Jokamonen aika ei ole tarkoitettu hukattavaksi. Sensei, mä tein ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. Hyvä. Koulutuksenne voi alkaa. Pornoa 5. Lisää limaa. Tää Rantalan leffoja.
Oi, miks vitu satan äijän pitää räkiä tonne persvakoon? Ja mistä on toisen äijän pitää nuolla ne pois? Ei vittu. Nälkähän tässä tulla. Me tekee ruokaa. Joo, ihan just. Ai, eikö heti? Mulla on nälkä heti! Mä haluan ruokaa heti! Niin, viidoinkin sanan. Tähän on hyvä. Vittu helvetti. Pekkulin kastikkeet! Vittu, satana, vittu hevosen kalle! Nyt, poikani, olet täysin oppinut karaatteen ammattilainen. Ei tässä tehnyt mitään muuta kuin alistit ja rääkkäsit mua. Tuska, poikani, on avain voittoon. Nyt sinun aika maksaa arvokkaista omistasi. Satana varaa Jeesus vittu. Satana hipit soitatte, etkö tilaa mitä? Okutte mun fiskoa huoraksi. Nyt saatte maistaa pizzeria svastikan erikoista. Hot special! Tun simarit. Te esvette sen puoleksi. On meinaa sen verran tulista maustetta, että pieni palanen riittää tappamaan junavaunullisen jutskoja. Siis eihän me olla alun perinkään soitettu mihinkään. Se oli toi jätkä tuo pöydän alla. Niin oli joo, mä voin todistaa. Vittu, se soitteli ihan vitusti kaikki. Mä lauttaa pulunnussena sosiaalikummi. Esiin pöydän alta ja ruokapöytään. Äänes poika kossu. Kossu on sulla enää ikinä. Suu auki! Pekkuli, se kunnossa. Noniin, Alpo, menit pilaa hyvä show. Niin, saatana ripulikulli. Meni hyvä show pilalle, vittu. Jammu, sä oot seuraava. Porno. Kyrpä perseesi. Mä en oikeesti tajua, miksi mä pärjännyt Jammulle tappelussa. Vaikka mä kävin siellä sensei Jokomuna opetuksessa. Älä huoli, Alpo. Mä kyllä ymmärrän. Sensei Jokomuna. Mikä sua on meille tämän suunnattoman kunnia? Ja kunnia on kokonaan minun puolellani. Sain koko harjoittelujaksosi nauhalle. Erityisesti se. Poikkeuksellisen ekstaattisen loppukuitennuksen. Ja mä näin se tosi kuumaa matskoa. Rukkasin niin paljon, että kulli on punainen kuin Petterin punakuonon nokka. Siitä tulee kuulaa kamaa, erityisesti karatehummojen keskuudessa. Se tulee minä kuin häkä. Niin Alpo, mä en tainnut muistaa sanoa sulle, mutta tää Jokomuna tässä, niin se on meidän pervoklubin puheenjohtaja. Hyvä olla. Sä pizzaa! Tuleeko sitä pizzaa, Ei aivan vielä, herra Jammu. Mitä? Mulla on nälkä, mä haluan pizzaa heti! Heti! Kyllä, herra Jammu, kyllä! Kuule, sä
tuli juttu tää. Niitä alkaa aikido-kurssi. Älä ole huolissasi, Alpo. Voit aina maksaa luonnossa. Kyllä. Taitaa Alpolla pienellä mustavia bukkakeissakin.